No se on varmaan toi Eikka, että se tulee tuolta juniorivuosista ihan lätkän puolelta, että se on kyllä kiertänyt tuolla kaikissa kopeissa. No personalta aika iloinen ja rento ja silleen tulee just kaikki hyvinkaan mun mielestä juttuun ja yrittää olla kaikille mukava. No mä aloitin lätkän tossa 5-vuotiaana, että silloin sitä kävi tuolla juniorikiekon puolella tuolla ihan kalvossa. No tottakai viettää aikaa kavereiden kanssa, että pystyy vähän tuolla lätkän kanssa tasapainottaa sen kanssa, että kavereiden kanssa tulee oltua paljon. No ihan perus Netflix-sarjoja tulee katsottua kyllä paljon, että tuolla bussissa kerkee katsoa niitä. No urheilu tulee seurattua tietysti, ei ehkä niin paljon livenä, mutta tuolta tilastojen puolelta kyllä. Jääkiekkoa ja sitten vähän pudistakin. No on jääkiekko tosi iso asia elämää, että just rakas harrastus, niin tullut sitten ihan ammatiksi, niin kyllä se on aika iso asia. Varmaan mieleenpainuvin toi A-junioreiden mestaruus tähän mennessä sieltä, että se oli kyllä iso juttu. No totta kai se niinku oli iso juttu, että tiestä tehnyt jotain oikein ja joku sieltäkin seurannut vähän mun tekemisiä ja totta kai mukava, että sai sen varauksen. No se varmaan on toi hopeakausi kokonaisuudessa, että siinä nousi liigarinkiin ja sitten päästiin ihan finaaleita pelaamaan, niin oli kyllä hieno kausi. No mä olisin varmaan joku lentäjä. Tommi Miettinen varmaan nosti mut tohon A-han hyvän rooliin heti ja sai hyvän itseluottamuksen ja pystyi sitten tuomaan niitä kiekollisiakin tuohon peliin ja sitten nousin liigaan ja totta kai Sami on sitten ollut isossa roolissa kanssa. Pavel Datsuk, että paljon kyllä katsonut sen YouTube-videoita ja seurannut rankkeja ja kaikkea mahdollista. No varmaan joku tämmönen pitempi reissu jonnekin etelään, että pystyisi reissaamaan vähän eri kaupungeissa ja näkemään vähän sieltäkin, minkälaista siellä on. No kavereita ja perhettä just, että just siinä lätkän ohella pitää pystyä sitten vähän muutakin tekemään, että perhe ja kaverit on kyllä isossa roolissa siinä. Videopelit varmasti. Fortnite. Se oli varmaan se A-junnuihin nousi ja sitten siinä meni pelit heti tosi mukavasti ja sai isoa roolia ja tuli tulostakin sitten ihan kiekollisesti, niin sit tuntui, että niinku mennyt paljon eteenpäin ja pystyy ehkä jo liigassakin pelaamaan. No joo, ennen kuin lähdettiin turnaukseen, niin oli kyllä kuullut pelkkää hyvää turnauksesta, että hieno paikka ja hieno turnaus ja hyvä meininki peleissä, niin oli kyllä piti paikkaansa, että tosi hienot maisemat ja fiilistä oli peleissä ja pelattiinkin vielä tosi hyvin siellä ja pystyttiin voittamaan homma, niin tosi hieno reissu. No hyvä kesäreeni taas alle, että saatiin paljon, mentiin taas eteenpäin kesällä ja tuntui, että jalalla pystyy tekemään paljon enemmän paikkoja itsellekin ihan ja tietysti niinku kasvanut pelaajana sen verran, että pystyy just hakeutumaan paikkoihin paremmin ja nyt on mennyt ihan mukavasti noiden pistettenkin osalta, että toivottavasti jatkossakin sitten pystyy ottaa joukkoita sillä tavalla. No aika vuosi kerrallaan meiningillä on tässä oltu, että pelataan kovaa ja yritetään kehittyä koko ajan, kyllä se sitten aika näyttää. No se on kyllä tää junioriosasto, että siellä on nyt tullut monta liigaa, noussut noita vähän nuorempia, niin sitten heidän kanssaan on ollut vähän enemmän. No Ikosen Joni oli ainakin viime vuonna kova. Nyt ei ole päässyt vielä hölmöilemään niin paljon, mutta varmasti tulee olla taas kova rahoitteen. No sanotaan nyt, että nuuta, että kovaa juttu lentää kyllä koko ajan. Hauska hetki. Luistimet, että eipä niitä ilman pääse oikein mihinkään. No mulla on aika simppeli, että vähän pomppuu siihen ja lenkkiä vähän venyttelee ja selkä aukaisee aina ennen peliä, jää lämpöisiä. Varmaan Seppälältä sen temppelivartalo. Ranne. Syöttö. Rystylätty. Konsolipelit. Koti. Valkoinen. No otetaan tuo meidän kapteeni eli Jokso.